ees oo siellä. Alista sun mielessä, voit kaiken purematta mielellä. Keskustele meidän kanssa, äläkä suoraan kiellä. Jos mulla on hyvä syy, niin sä voit myös kiellä. Etiketissä lukee, älä juo luonnetta löytyessä itsellesi lupaa suo. Käsky tulee usein ylhäältä tuo, mut mikä niitä pitää meikäläisten puol. Asiat on oleskelu kielletty, mikä täällä on asiat omaksi mielletty. Mut mulla on asia ja tulin asioima, turha teikäläisten tulla meille tähän vasikoimaan. Sitä